Voi voi. Mä olen tässä nyt sitten, mitä, 2 päivää nyt sitten työskennellyt. Ja toi koiran luu, minkä mä olen just saanut irti. Ja nyt täällä on kaiken näköistä kuulee varmistetta sun muuta. Mut toi, odotetaan nyt, mä kerron täällä hienoja storeja. Tässä on ensimmäinen koiran luu. Kyllä siihen menee toi noin kuuskulma, mutta tältä puolelta se kuuskulma meni pyöreiksi, joten mä ruin rälläkän kanssa ja tremelin kanssa halkasamaan tämän mutterin. No, te voitte tietysti sanoa, Matusvara, miksi et sä hommannut itsellesi mutterimurskaajaa? No mulla oli tällainen, tämä on liian pieni. Joten minä hain Pildemasta, mikä oli ehkä suurin virhe, niin 4,90 kävin hakemassa, kuulkaa. Mutterimurskaimen, tällaisen ison, mahtavan. Ja tiedättekö, miten siinä, rakkaat katsojani, kävi? Siinä kävi, kuulkaa, niin, että tämä mutterimurskaaja meni rikki. Tämä ei murskannut sitä mutteria, vaan se mutteri murskasi tämän. Mä meinaan nyt palauttaa tämän Pildemaan, ja mua ei kiinnosta, saanko mä tästä rahat takaisin, sillä mä en tiedä, mitä vitun tinaa tää oli, mut tämä ei kestänyt niinku mitään. Joo. Okei. Ei vielä tapahtunut mitään se ihmeellisempää. No, otetaan tämä tästä auki. Noniin, sit odotellaan. Mun kompura on niin vanha ja väsynyt, että toi siitä loppuu puhti hyvin äkkiä. Ja jos me tässä nyt odotellaan, te kuulette ton äänen, niin sitä saa nyt odottaa hetken aikaa, että se lataa itsensä taas täyteen. Mä olen nimittäin tässä nyt sitten varmaan pian puoli tuntia avannut näitä 3 ihan vaan sen takia, koska tosta kompurasta loppuu vääntö. Hän on vuodelta 1985. Mä maksoin sitä joskus 40 markkaa muistaakseni. Joskus kauan sitten, vaikka 40 euroa. En muista, ostin sen käytettynä. Se on toiminut siellä aika vallan mainosta. Katsotaan, olisiko taas. Ja se osui muuten sitten polveen. Persi. Siinä olisi uusi paketti, kun heittäisi paikalles ja niin edelleen. Ja täytyy vaan ottaa vielä akseli pois paikalta, kun tuo näet saa kaiken tuo. Mutta mun täytyy mennä katsoa, kun tallista tulee vähän kummallinen haju. Näyttää siltä, kompura vähän keittää. Sieltä nousee vähän semmonen... Ai saatana, se on aika lailla kuuma. Otetaan siellä kaikkein rättiä ja sun muun pojas tuolta välistä. Se on vähän lämpöne. Se tarkoittaa sitä, että jos ei sit enää tänään jatkaisi. Kello on varmaan vielä 9. Jarrunesteet on lattialla. Uutta putkea kaikkea menee. Tuolta löytyi lepakon mentävä reikä. Mut hei, jos tää on hyvä haata, niin alapallonivel on paikallas. Ja sit mä pistän vielä ton koiranluun ja iskarin, niin sit täytyis tehdä vielä toinen tämmönen, tämä systeemi tonne toiselle puolelle. Niin ehkä elämä sit vihdoin mä voittaa. Te ette näe mitään, mut ei sen väli. Kello on 1 yöllä. Ja saatiin kaverin kanssa just kuulkaa kaikki valmiiksi ja niin edelleen. Mä esittelen teille hetken päästä, kun aamu koittaa, niin edelleen mä esittelen teille kaikki sitten. Mä oon aivan väsynyt, mulla on 2 lihapiirakkaa autossa, vettä mun lääkkeeni. Nyt alkaa 1-2 tunnin kotimatka vielä. Yöllä. Ja mä olen nyt saapunut kotiin.
viimein. Sitten ihan himmeesti. Mä käyn suihkussa. Mä näytän teille sitten, kun mä olen joskus selviytynyt tähän päivään, niin mä näytän teille, millaista paskaa tää homma oikein oli. Tosiaan mä haluan sitten näyttää, millainen projekti oli tää etupää. Hitsausta mä en oo tehnyt, sitä mä en kuvaa erikseen, että mä saan tämän vlogin joskus valmiiksi. Mutta katsotaan vähän, mitä Toyotasta löytyy. Ensin oli tää kuuluisa tämä koiranluu, josta ei lähtenyt mutteri auki. Se pyöristyi. Sitten kun mä yritin Bildemanin mutteri halkasi siellä sitä halkasta, niin itse asiassa se mutteri halkasi sen halkaisulaitteen, jonka olen sitten palauttamassa Bildemanin. Enkä halua sen rahoja takaisin, haluan vaan, että he ottavat paskansa takaisin. Pitäkö vitosensa, saatana. Ja tää on niin tyhmää, että tohon menee kuuskulmaa vain tohon holetsuun, millä pitäisi sitten näitä avata. Ja te voitte kuvitella, kun mitään ei koskaan rasvattu eikä mitään, niin nää on ollut vähän kiinni. Okei, se oli ensimmäinen. Tässä on sitten se pahin koiranluu. Tää on vähän tämmönen... Tää vähän kolisee, niin kuin toi toinenkin vähän kolisi, mutta tää kolisee vähän enemmän. Ja niin kuin näkyy, että tossa vissiin kuuluisi ton... Ilmeisesti kuuluis olla ummessa ja tuolla kuuluis olla öljyä tai jotain. Tää lähti ihan näppärästi auki, ei mitään, toi edes pyöristynyt eikä mitään, hienosti aukes mutteri. Tämä puoli pisti ehkä vähän sen liikaa hanttiin, joten sille näytettiin rälläkkää. Ja tää on semmonen hauska, että siellä on öljyä, mutta tää jää vähän mihin asentoon sitä huvittaa. Se ei kyllä mene enää tässä sivusuunnassa mihinkään, mutta se menee ylös, jää jumiin. Alas jää melkein jumiin. Eli ihan vaihtokuntoinen tämäkin nyt taas oli. Sitten oli alapallojen vuoro. Tää on ihan tämmönen... Tää heluu jokaiseen ilmasuuntaan. Tätä ei ole irrotettu, vaan sitä ei enää ollut. Tää oli helvekon jumissa. Ja toi mä löin peukaloni mustasiniseksi, kun tätä irrotettiin. Tää oli tämmönen... Tää heiluu muistaakseni tässä toisessa sivuttaessa, tai siis tässä pystysuunnassakin. Ja hauskintahan se, että tää heiluu muistaakseni vielä se kaikkein pahin. Tää oli se parempi näistä. Tässä on tää toinen. Tää on tämmönen viipula vaapula. Ja tää heiluu niin paljon, että se tulee melkein tuolta kupistaan ulos. Tässä oli kumit mukana. Ja tässä oli vielä sellainen juttu, että kun näitä irrotettiin, tässä oli pistetty sokat vähän huonosti, niin mä joudun tremelillä vetämään nämä molempien päistä pois, ja sen jälkeen mä vedin apinan raivolla nämä auki, sillä että se jäi se sokka tänne kierteen väliin, koska ei muuten irronnut. Nää oli yhtälään jumissa, koska täällä ei ole koskaan öljyä käytettykään, ja en tiedä, vaikka olisi saatana alkuperäisekin, kyllä sen verran oli lujaakin, että huhhuh. Ja tämmöstä. Sitten vaihdettiin vasemmalle ja oikealle nämä vähän murteimella olevat jarruletkut, kuulkaa. Ja nämä oli ihan jees. Nämä lähti todella hienosti irti, no big deal. Ja toi, no te ette voitte sitten miettiä, että, ja kyllä ne pysyy tuossa asennossaan, ja ne on tää tosta ja tosta murtunut ja vähän tuoltakin. Te voitte sitten miettiä, että no, matusvarre, pysyikö ne jarruputket ehjänä, mistä sä noin irrotit? No, eipä ne pysynyt. Toi meni poikki heti, kun käännettiin, se oli ensimmäinen puoli. Sitten mä voin sanoa, että vaikka nämä on lyhkäsiä, ja te katsotte, että millaiseen helvetin väliin nämä menee, tai millaista mutkaa nämä tekee, niin nämä, tämä oli erityisen hauska pistää, tehdä uusi, laittaa paikalles, samoin kuin tämä, vaikka se näyttää, että siinä on tollainen yksinkertainen mutka ja se laskee tuolta noin, mutta mä voin sanoa, että sen putken pistäminen, anteeksi, oli, mutta tämä oli se helppo ja toi toinen oli vaikea. Tämä oli helppo pistää, kun me lyötiin se suoriksi vaan tonne. Se tuli tossa asennossa suoraan sinne, se tuli ihan hienosti ja niin edelleen. Toi toinen sen kanssa meni varmaan tunti, että se meni paikalleensa. No sitten, tullaan vähän isompiin. Huomakkaa, että toi. Näissä on jotain eroa. Huomaako joku muu jotain? Mä voin sanoa, että tämänpuolemainen jousi
lähti todella hienosti irti. Se vaati vaan 4 puristinta. Mutta tämä, huomatkaa tällainen juttu. Siinä on melkein 2 kierrosta. Se on pidempi kuin toi toinen. Ja jouset, mitkä mä tilasin siihen, oli tämän pituisia molemmat. Ja toi, mä en tiedä mistä toi on, mistä autosta, mutta se on pidempi. Ja se oli aivan vitun vahvempi, koska me kaverin kanssa pistettiin tohon meinaan sitten niin paljon jousipuristimia, kun me vähänkään saatiin siihen sopimaan. Kyllä. Oli muuten aivan äärimahtavaa pistää sitä. Saatana paska. Siinä on lopputolpat. Huomaatteko niissä jotain? No mä voin heti sanoa, että tämä on kaasuiskari ja toi on nesteiskari. En tiedä, mikä ilo siinä on semmosia tehdä. Ja toi, tämä on ihan, tämä pistää hienosti hanttiin, tää lyö kuule se, sille ei ole kauhean montaa kilometriä ajettu. Ja toi oli se, mikä vähän vuosi, mitä mä ajattelin, että se saattaa olla, että se ei mene katsastuksesta läpi. Ja tiedättekö mitä? Mä luulen, että paikallinen katsastuskonttori olisi sanonut vähän jotain tähän juuri, että saattaa olla, että oli vähän loppu. Ja saattaa olla, että ei olisi halu enää EU-normien sisäpuolella. Mä siivoon nää sotkut tästä nyt. Tonne romula jää. Niitä ei voi enää käyttää mihinkään. Ne on ihan rautaromua kaikki. Ja tuo, paitsi ehkä tosta iskaritolpasta toi, mikä meni pohjaan, niin siitä voi saada kyllä hyvän lyöntitapin. Kaverinen voi tämmöstä. Voisin kokeilla. Anyway, mä siivoon tämän tästä nyt pois. Mulla on talli vedetty nyt melkein tyhjäksi. Ja tuo papappidaa. Homman nimi on nyt kuulkaa sellainen, että meikäläinen keksii nyt jonkun rampin. Tyhjentää ensiksi auton kaikista työkaluista ja tuo ne tänne. Siivoon tämän lattia ja mä rupean hitsaamaan Toyota. Mutta mä olen ollut Matusvare. Tää on ollut Veloki. Me tullaan näkemään tulevissa videoissa. Se on moro.